Vaasan poika Herttua Juhana kolmas puolisoineen hallitsee maata rautaisella otteella. Aatelisten takit kääntyilevät valtakunnan tuulien mukana. Kaakat ja ryöstöretket repivät Herttua kultaa Vaasan veljesten taistellessa vallasta. Toisinaan on aika päästää hetkeksi irti kaunoista ja juhlia. Helavalkea yhdistävät kansan toivomaan parempaa huomista. On turnajaisten aika. Vuoron perään he heittävät henkensä toistensa käsiin, niin mittelöissä kuin kätketyssä rakkaudessa. Rohan Dallit esittää Juhana kolmannen turnajaisen.